Hyvää iltaa, päivää, huomenta. Joo, kello on 11 illalla suurin piirtein tässä ruokahommia ja vähän lormailua. Täytyy se heti tähän alakuun sanoa siitä, että kyllä ainakin reenit meni perille, että huomaa, että on tullut jotakin tehtyä, vaikka nyt olikin pieni reeni, mutta joo, semmonen juttu. Tuossa oli uutisia juttuja, että se on nyt tullut se S-ryhmän kauppoihin ainakin on tullut nyt, niin elikkä mitäs siellä on, Saleet ja Prismat ja onko Alepat ja nämä, niin ne on ottanut sen nyt käyntiin sen, ei käyntiin kun käyttöön, niin sen miinus 60% iltajutu, eli ainakin tässä Kempeleen Prismassa mitä tiedän, niin se napsahtaa niin se 8:lta, kun se napsahtaa. Se on viimeisen tunnin yleensä. Voimassa. Ja kahtokaapa tuo. Tunne on ilmestynyt tuo. Uusi lamppu. Sähköri kävi tänään tuossa laittamassa uuden lampun siihen. En tiedä, onko siinä mitään vikkaa, missä se entinen lamppu, niin se on minulla täällä tuolla. Se jätti sen tänne, se sanoi, että tee mitä lystää. No, se mitään. Sitä pitää vähän kysellä, että jos joku sen pitää ostaisi vähän kattua, niin pitää suunnitella se, että jos sen saisi itselle vielä jossakin vaiheessa käy. Ei panna hukkaa. Niin, semmosta. Pelihommiakin tässä. Laivapelin juttua niin on tarjolla. Siellä on viikonloppuna 2-vuotisjuhulat laivapelissä. Siellä on kaikennäköisiä tarjouksia. Mitähän kaikkia siellä nyt onkaan, että pitää vähän tutkia sitä juttua. Viikonloppuna varmaan pelistriimiä ainakin tulee. Minä luulen, että sitä nyt tosiaan tulee sitä laivapeliä nyt, kun siellä on niitä tarjouksia, niin siellä on jotakin kontteja, mitähän liian, mitä konteista saa kaikkia pelitavaraa sitten käy. Ja sitten vielä asiasta toiseen, niin tämähän on Seppelin, se alkaa torstaina, niin hintamyrsky. Minä katson tästä läheistä, niin se on kyllä minusta niin oikeastaan mitään järkevää juttua. Ja tuota. Minä en tiedä tässä, että missä välissä minä kerkeän tämän video sitten tekemään, kun tässä on semmoinen homma, että tuli ilmoitus sähköyhtiöltä, niin että huoltotöitä tehdään ensi yönä. Että ei pääse koneelle yölle. Ja semmoista. Ja huomenna tässä taas vähän reenata. Tää tänään vielä tuossa venytellä pikkusen noita ja katsoa sitä hommaa. Minä pitäis tuo sauna siivota, niin minä saan sinne saunaan. Saunassa voisi käydä kokeilemaan, että olisiko sitä. Mitään hyötyä. En muistakaan milloin on viimeksi saunassa käynyt. Olisiko joskus viime vuonna? Viime vuonna, kun en ole tosiaan oikein saanut ihmisiä, kun on tuo
astmaa, niin sitä ei hirveästi tuu. Hirveästi ei tuu käytyä sitten muutenkaan. Tosiaan niin nyt on sitten se, tuossa kun oli puhetta, niin tuossa muutamia kommentteja tuossa lujiin, niin vastailin niihin, niin tosiaan selässä on välilevy repeämä yksi kappale ja sitten useampi pullistama tuolla lannerangassa. Ne on tämä kävely minulla tosi vaikeaa välillä, että ne lenkille ei valitettavasti pysty lähtemään. Mutta kävisin kyllä mielellään. Mutta siihen ei nyt ole fyysisesti mahdollista tehdä. Ja samoin on pyöräilyhommat ja kaikki, niin ne on. Minullahan oli silloin aikaisemmin, niin tuossa viime vuonna, vai oliko se sitä edellisenä vuonna. Niin oli kuntopyöräkin täällä, vaan minä sen annan. Se meni minun vanhempien luo, niin saavat siellä sitten. Siellä sitten polokia sillä. Ja näin. Mä en tiedä tosiaan, no joo, no se viikonlopustriimit on, ne on yleensä siellä Twitchissä, että vähän katsoa sitten, että miten se menee. Että. Joo, eipä tässä sen enempää nyt tähän. Tähän pläjäykseen. Niin. Ja on tuossa syömähommia, kato vähän aikaa telekkaria ja jos tuossa 12 aikaa, eli tunnin päästä, niin ylittäisi nukkumaan. Minä viime yönäkin nukuin menin mukaan aikaisin taas nukkumaan, niin kello oli 1:30. Oli 2 yöllä, kun minä heräsin sitten, niin se ei ollut oikein semmoinen mielekäs herätys. Minä sitten mukaan, kun minä oltin sitä nyt, kun ei tiennyt, että milloin se sähkäri tulee, niin sitä tuossa ootin ja kello oli jotakin, mitähän se olisi, 11 asti, vaan mitähän se olisi ollut. Voisiko ollut 12, lähelle 12. Niin. Koitin tuossa sinnitellä ja menin sitten mukaan nukkuun, niin 30 minuuttia kerkesin nukkua ja pim pom! Sieltä se tuli sähkömies. Oli kyllä se mies, niin se oli tosi säpäkkä liikkeinen. Näki, että on ikänsä tehnyt noita hommia. Hyvä. 5/5 sille sähkömiehelle. Mutta joo. Ei siinä sen kummempi. Niin katsotaanpa tässä taas sitten viikonlopun aikana, että mitä loppuviikosta, että mitä tässä saadaan aikaiseksi. Mutta joo, kiitos kun katsoit ja seuraavaan videoon sitten. Se on moikkelis!